Lasse Kataja, Lakinenportin kansalaisopiston rehtori, ja me ollaan täällä Taidekeskus Harrissa opiston kevätnäyttelyssä. Tämä on opiston yksi näyttelypaikka sen takia, että meillä opisto toimii myös Ähtärin kaupungissa ja Kuortaneella, Kuortaneen kunnassa, ja jokaisessa toimipisteessä meillä on oma näyttely pystyssä. Alahuudella on toki muitakin, sitten tämmöisiä pienempiä töissä alueella on jo ollut, ja sitten tuolla Sapsalammin kylällä on tulossa sitten huhtikuun lopussa. Ja myös tämmöiset omat kädentaitoryhmät järjestää tämmöisiä omia näyttelyitään. Täällä Alahuuden Harrissa on pääasiassa kädentaitonäyttely ja entisöintitöitä, puutöitä. Ja sitten täällä on, löytyy kahvipusseista tehtyjä kauppakasseja ja muita säilytysastioita. Ja sitten lasitöitä, pukuja, täällä on tehty juhlapukujakin muutama ja kudottu mattoja ja kaikkea mitä nyt käsillä tehdään. Vanhoista, myös tämmöisiä vanhoja materiaaleja hyödynnetty, 1800-luvun kaappeja ja pöytiä, jotka on sitten kunnostettu ja otetaan taas niin kuin uusia käyttöön, että tämmöistä kierrätystä eri tavalla. Ja sitten myös tuolla aikuisten kuvataidekurssin töitä on tuolla yksi huone. Siellä on esillä tämmöistäkin, että siinä mielessä niin kuin aika monenlaisia töitä on tässä nyt tässä näyttelyssä.